Vittu muutenkin jännittää, niin mä puran tuon pullon sun paskiin. Siitä alas. Hyvä. Siitä niin, hyvä. Lähellä on. Valmentajan kommenttia. Tätä ollaan treenattu taas koko kesä, mutta lähellä on. Koko ajan menee lähemmäs ja lähemmäs. Mä veikkaan, että seuraava yritys onnistuu jo. Mulla on luottoa Jana koskee nyt, että... Nousee! Saattaa olla vähän väärässä paikkaa täällä. Siinä on. Hyvä pörhölä! Nyt onnistuu. En mä tiedä just siitä. Hyvä! Kenen tää on? Ota tausta noin, mä asettelin sen jo. Vittu kun mä puran tuon paskiin. Et pure. Mitä sä teet? Anna mennä! Tää peli menee paskaan. Lähemmäs! Pääsit! Olet liian kaukana sitä pulloa. Ei, nyt on parempi tehdä noin, koska tuosta tuli paremmin tasapaino. Kyllä menee vielä, tuo oli hyvä paikka. Se oli tossa. Tois kunnit, 1 kori. Ei mitään. Onko lisää? Santerin kampakin tuo. Santeri! Jaa, siellä se seurustelee. Uimaa palvelu. Nyt! Kyllä! Eikö se kaasa?